Siirre Kippäri esiin. Joni Savimäki, Vitonen, Sähkö Saaralainen. Interiläiset Lasse Kukkonen, Suureensä Ykkönen ja Vitonen Roleksi ja Maa ja Kauko Tiina. Etuvertaisen numero on 2 ja sponsori PKK, Kesälahden rakennus ja pihaliikkuna. Karukkehi numero 3A Kuivalas. Kulttuurinen, siitä oli Maannyt Arttu Reison numero on 7 ja Jetti. Asio Tuomas Sillanpää ja sponsori PK. Miikka Räsän 9, Sähkö Saarelainen. Ville Louhella on 12 PKS, 13 Tuomas Karjalainen ja Samaraki Karjalainen ja 15 Tuomas Tikka. Sama sponsori. Ja lisänsä tätä joukkuetta Janni Korkalainen kakkosvalmentajana ja Reino Venesikko